Tervetuloa tänne Turun tuomiokirkkoon, Suomen kansallispyhäkköön. Turun tuomiokirkko on maamme vanhimpia rakennuksia. Se on Turun kuuluisin rakennus ja kulttuurihistoriallisesti... No kuules nyt. Kyllähän meidän Turun linna on myös tunnettu, ellei jopa tunnetumpi. Ja sitä paitsi, tuomiokirkkohan vihittiin käyttöön vasta vuonna 1300. Silloinhan tämä linna oli jo parikymmentä vuotta vanha. No kyllä tällä paikalla oli kirkko jo ennen kuin tämä on tuomiokirkoksi vihitty. Ei tässä edes tiedetä, että milloin tähän on alettu rakentaa. Sitä paitsi keskiajan lopulla me oltiin jo aika lailla tämän kokoisia. Teillä vasta uudella ajalla laajennettiin kunnolla. Niin. Hei, mutta tämä on rakennettu saarelle. Meidän piti odottaa muutama vuosisata maan kohoamista ennen kuin voitiin rakentaa tämä esilinna. Kyllähän nykyään meidän linna on paljon isompi kuin teidän pikkupytinki. Meillähän on neliöitä jotain 17 000 ja olisiko nyt 66 000 kuutiometriäkin tilavuutta. Ja sitä paitsi teidän toihan on rakennettu monta kertaa uudelleen. Tuomiokirkossa on ollut monta tulipaloa. Kirkko on itse asiassa palanut yli 30 kertaa, mutta aina se on silti rakennettu uudelleen. Ja vieläkin se seisoo täällä Unikankareen kummulla. Montaks kertaa linna on palanut? Hyvinpä olette Turkua puolustanut, kun kirkko on palannut useammin kuin linna. Vaikka toki aika monta niistä tulipaloista on ollut salaman sytyttämiä. Meillä on sentään syöty paljon paremmin. Teillä on ollut vain sitä kuivaa ehtoollisleipää. Ja meillähän on verotuloilla ihan mässelty täällä. Ja täällähän on ollut pöydällä vaikka joutsen ja riikin kukkoja, hienolta näyttävää illuusioruokaa ja vaikka mitä. Juhana Herttua ja Katarina Jagellonika, niin katsokaa nyt miten hyvin he söivät täällä. Ja sitten Juhanan veli Erik, joka oli täällä vankina, niin hänen seuraajalleen tarjottiin näin hyvin ruokaa. No se kuiva ehtoollisleipä on aina taannut ihmisille sielun ravintoa. Niin ja eihän meillä ole edes syöty kaikkia näitä eläimiä. Meillähän on jopa ollut marakattiapina lemmikkinä ja kanarian lintuja täällä on ollut. Ja onhan meillä jopa Suomen ensimmäinen havainto pelikaanista. Teillä vaan on naakka. Eihän tuomiokirkkoa voi kuvitella ilman naakkoja. Mutta keitä kuuluisuuksia teillä on käynyt? Voi niitä on riittänyt. Meillähän on käynyt melkein kaikki Ruotsin kuninkaalliset ihan keskiajasta tähän päivään asti. Mainittakoon vaikka Erik Pommernlainen, Albrecht Mecklenburgilainen, Kustaa II Adolf hän kävi useastikin täällä. Toki kerran hänen vierailullaan päälinna paloi, mutta... Ja sitten kaikki nuo Vaasakuninkaat tietenkin, eli Kustaa ja pojat, eli Juhana ja Erik 14 perheineen. Teillä ne ehkä on käynyt, mutta meillä ne on täällä vielä edelleen. Tässä muun muassa se äsken mainitsemasi Eerikin vaimo, Kaarina Maunun tytär. Hän nukkuu ikuista untaan täällä sarkofagin sisällä. No joo, onhan meilläkin jotain jälkeä heistä. Onhan meillä täällä vaikka keitä muitakin. Turun tuomiokirkkohan toimi Turun hautausmaana 1700-luvun lopulle asti. Tässä esimerkiksi Pohjolan lumiaura Åke Tot, joka taisteli kiivaasti 30-vuotisessa sodassa. Sieltä on toinenkin sotasankari Torsten Stålhandske tuolla käytävän päässä. Hänhän toimi Hakkapeliittojen eli ratsuväen päällikkönä sodassa. Harmittaa oikein, että hakkapeliitat tunnetaan nykyään lähinnä Nokian talvirenkaista. Ratsuväkeä sen olla pitää hakkaa päälle ja niin päin pois. Turun porvareita täällä on myös liuta, tuttuja nimiä vieläkin elinvoimaisista suvuista. Ja keskiajaltakin tietysti Viipurin pamauksesta tunnettu Knut Posse. Uudelta ajalta sitten vaikka piispa Iisa Grotovius, joka sai aikaan julmetusti uudistuksia, mutta myös haukkui suomalaisia barbaareiksi ja skorpioneiksi ja arvosteli turkulaisia kiihkeästi siitä, että he jauhoivat tuulimyllyissä viljaa pyhäisin. No meillä ne kävi elävänä ja onhan meillä käynyt myös kaupungin porvareita, kuten Innamaat useasti ja onhan meillä ollut talonpoikia täällä vankeinakin, kuten esimerkiksi Jaakko Ilkka. Ja oli meilläkin ihan oma hautausmaa. Ei me laitettu mitään ruumiita tuonne lattian alle mätänemään. Toki ollaan me joskus haudattu jotain ihmisiä tuonne pihalle, mutta se on ollut piirityksen aikana, kun ei ole päässyt muurista ulos. Mutta meille haudattiin ne silmää tekevät. Keskiaikaisia piispojakin on tietysti useita. Hehän olivat keskiajalla Suomen rikkaimpia miehiä. Sitä omaisuuden määrää. Verotuloina saatavaa kymmenysviljaa ja nokkaverotuotteita riitti. Ja siihen vielä lampuodit ja maanomistukset kaupan päälle.
Ja kyllä huomattiin, kun piispa kulki sotilaidensa kanssa. Heillähän oli oma armeija Niin ne keskiajalla. katoliset piispat. Joo, olihan heillä se linna, mutta sehän purettiin ja arvaa missä ne tiilet ovat nykyään. Niistähän rakennettiin meidän renesanssikerros. Renesanssiaikahan oli juuri meidän kulta-aika, mutta ei teidän. Kirkon mahti ja valtahan romahti, mutta meillä se oli kulta-aika. Ja Juana Herttoa vartenhan linna laajennettiin ja täällä elettiin silloin todella loistokasta hovielämää. Varsinkin sen jälkeen, kun Juhana meni Katarina Jagelonikan kanssa naimisiin ja Katarina toi tänne Pohjolaan sitä renesanssikulttuuria. Hän toi myös tänne valtavasti väkeä sekä paljon myötäjäislahjoja. No entäs Åke Tottin hautajaiskulkue vuonna 1640? Sotamarsalkkaa oli saattelemassa haudan lepoon 7 komppaniaa sotilaita, Pietari, Brahe ja kaikki Turun porvarit. No, teillä on juhlittu vaan kuolemaa. Meillä on kuitenkin juhlittu myös elämää. Hei, mä voin mainita muun muassa Brahen veljen tyttären häät, jotka pidettiin täällä linnassa. Ja silloin oli myös Suomen ensimmäinen ilotulitus. Ensimmäinen. Meillä oli sentään kirkon ympärysmuurissa Suomen ensimmäinen yliopisto, vaikka sekin loppujen lopuksi siirtyi Helsinkiin. No joo. Mutta Brahehan asui täällä ja kaikki hienoudet, mitä suunniteltiin silloin, tehtiin silloin kreivin aikana, niin nehän suunniteltiin täällä. Niin muun muassa postilaitos ja aina jo perustihan jotain kaupunkejakin. Mutta kuinka korkea teidän torni on? Meillä on 100 metriä merenpinnasta ja 92,5 metriä katutasolta. No, 38 metriä, mutta meillä on niitä tornia kuitenkin enemmän. Linnassa on kuitenkin enimmillään ruokailut päivittäin noin 600 ihmistä ja meillähän on ollut väkeä ihan kuninkaallisista renkeihin. Meillä on tänne kirkon lattian alle haudattu 4500 vainajaa ja tähän Unikankaren kummulle kirkon ulkopuolelle vielä enemmän. Kuinka iso se teidän hautuumaa oli? Taas noi painajat. Mutta meillä on ollut vankisellejä täällä aika paljon. Meillä on ollut useita kirkollisia tiloja. Meillä on ollut ortodoksinen kirkko ja synagogakin. Onko teillä mukaan? Me toimitaan edelleen siinä alkuperäisessä tarkoituksessa, mitä varten tämä koko kirkko alun perin rakennettiin. Te olette nykyään vaan museo. No joo, mutta meillä on kuitenkin keskellä ollut 2 Herttoa Bengtiä. Teillä on ollut vain 1 piispa Bengt. 2 kappaletta? Okei, siis Turun tuomiokirkko suojelee edelleen kaupungin keskustaa ja turkulaisia. Turun linna on suojellut turkulaisia ja oikeasti kaikkia täällä Ruotsin itämaassa. Me olemme taistelleet ja kärsineet teidän puolesta, että te olette voineet tarjota sitä ehtoollisviiniä ja hengenravintoja ja sivistystä kansalle. Linnassa ollaan keskitetty tämänpuolisen elämään. Te olette enemmän huolehtineet siitä seuraavasta. No joo, onhan nämä molemmat paikat aikojen saatossa suojelleet kaupunkia ja koko Itämaata. Annettu turvaa, toivoa ja lohtua henkisesti ja fyysisesti. Aika huikeaa oikeastaan, että Turussa Aurajoen rannalla on 2 näin historiallista rakennusta ja näin lähekkäin. Niin, Aurajoki. Onhan se ollut täällä jo paljon ennen linnaa ja kirkkoa. Se on muuten ihan totta. Aurajoki on nähnyt molempien paikkojen alkuvaiheet ja seurannut vielä niiden matkaa näiden vuosisatojen ajan. Niin. Turha meidän on kilpailla, että kumpi on parempi, linna vai kirkko. Molemmat ovat kuitenkin Suomen tärkeimmät. No tossa sä olet kyllä ihan oikeassa. Ja ei kai Turkua loppujen lopuksi voisi kuvitella, jos jompikumpi näistä paikoista puuttuisi. Kai sä muuten tiedät, että sanonta tällä puoli jokke lasketaan nimenomaan tuomiokirkosta. Linna on siis toispuoli jokke. Niin, mutta tiesitkö muuten, että Turun linnassa juotiin vuosittain noin 700 000 litraa olutta? Mitä teillä on?